talvena mitään. Mun kananuketti tuli. Mikä kananuketti? No toi mikä on mikrossa. Mä otin sen ensin! No sori, mä nyt otan sen, koska mä laitoin sen. Noniin, anna se mulle nyt! Häh? Oi mitä se on? Se on mun! Se on mun! Anna nyt! Noniin, tuu! Nyt. Wow! Jossa! Se on mun eka! Noniin, kengät nopeasti! Noin! Joo, laita! Noniin, let's go! Se on mun eka! Ui vitsi! Tää kostetaan! Mä teen sen tuolla. Jes! Noniin, missä se kananuketti on? Yäk! Ei se löydy! Onko se nyt pakko? Tossa! Löytyy! Yes. Mun kananuketti! Ja niin päättyi kananuketin ihana tarina. Kiitos jos katsoit ja moi moi! Moi!